Meillä on siitä mielenkiintoinen tilanne, että me ollaan yhdessä oltu lavalla useampiakin kertoja ja tällä kertaa me tiedetään, mistä me aiotaan puhua. Ja Teresia on luvannut esittää minulle myös sellaisia kysymyksiä, jotka johdattelee tähän aiheeseen. Ja mä en tiedä, mitä ne kysymykset on. Että katsotaan nyt, pystyykö niihin tämän kirjan tekemisen jälkeen vastaamaan. Ainakin varmaan jollakin tavalla. Eli aika vapaamuotoisesti mennään. Ja mä voisin ehkä itsestäni muutaman sanan sanoa tähän alkuun. Ihan ensimmäisenä sen, että mä tuon terveisiä teille. Ihan tuoreita terveisiä lämpimästä Boloniasta, jossa oli lastenkirja, messut. Olin siellä edellisen viikon. Sitä ennen oli keuhkoputken tulehduksessa ja sitä ennen oli Lontoossa. Että kevät on ollut tämmöinen ylämäkeä ja alamäkeä, semmoistahan se elämä on. Messut oli erittäin virkistävä. Lastenkirjojen äärellä on aina mukava tavata ihmisiä. Ja varsinkin Boloniassa, koska se keskittyy lastenkirjoihin, niin silloin tietää, että ollaan nyt minulle erityisen rakkaiden asioiden äärellä, koska mä nyt olen viimeiset vuodet elämästäni omistanut oikeastaan ihan lastenkirjojen kirjoittamiselle ja välillä sitten vähän näille tietokirjoillekin. Ja sen verran voin sanoa, että tämä tietokirja-asia liittyy myös siihen minun toiseen rooliin, että olen sitten minkä muuta osaa mä sanoisin, 10% itsestäni tai 5% Topeliusseuran puheenjohtaja tällä hetkellä. Olen ollut siinä vuodessa noin 5 vuotta muistaakseni. Sitten jos tiedätte, on hyvä, joka jatkaa mun jälkeen, niin vinkatkaa, koska saat mitä tiivittää, ehkä lisää aikaa. Ja jos Topeliusseuran tarvitaan sitten sellaisia uusia ajatuksia. Niin me yhdessä näitä yritämme keksiä. Sinikka on hyvin mukavasti tullut Topeliusseuran mukaan ja ketkä hänet muuten tietää. Hän on sellainen puha ihminen dynaamo, joka meitä pistää aina mihinkäkin puhumaan ja tekemään asioita. Ja sehän on vaan hyvä semmoista uskovoimaa tarvitaan. Nyt mä en puhu enempää, niin sä pääset kertomaan oman lämmittelyn puheenvuoron. Joo, kiitos. Ja mä olen tosiaan Teresia Volotinen ja teatterin kannatusyhdistyksen puheenjohtajana ja sitä kautta myöskin Espoon teatterisäätiön hallituksessa ollut päättäjänä. Ja sen lisäksi sitä aikaisemmin on ollut Espoon kulttuurilautakunnassa päättäjänä. Mulla on tällaista, miten mä nyt sanoisin, kokoustamiselämää aika paljon. Ja me ollaan myöskin Tuulannassa tavattu aikoinaan kokoustamiselämän vaiheissa sillä lailla, että me ollaan ollut tämmöistä lastenkirjallisuusyhdistystä kuin Indie Finlandia, niin sen hallituksessa yhdessä sitten ja käyty myöskin yhteisillä retkillä sen yhdistyksen kanssa. Mutta tämä oli todella kiinnostava kirja. Olen tämän nyt sitten viimeksi tavatessa sain tämän kirjan ja tutustuin tähän ja minusta tämä on niin äärettömän ihana tietokirjana tai kirjana niin sellaista, että se ei ole semmoista liian tieteellistä, vaan se on hyvin niin lukijaystävällistä, että tämä sopii semmoisillekin, jotka nyt ei ole kirjallisuustieteilijöitä tai oikeustieteilijöitä. Että tässä on nimenomaan hyvin semmoinen ihana tapa lähestyä ja laaja kuitenkin. Ja jos me nyt mennään niihin näytelmiin, niitä nyt tässä sitten muistelin itse, että olen jostain syystä aika montakin näytelmää silloin lapsuudessani nähnyt. Niitä esitettiin teattereissa, usein joulun alla oli näitä tällaisia Topeliuksen ja sitten just kouluissa. Ja kun itse olen ollut opettajana, niin siinäkin koulussa, missä minä olen ollut, niin vielä Topeliuksen satunäytelmä Totuuden helmi esimerkiksi esitettiin. Ja sitten myöhemmin sieltä tuli vielä sellainen niin, että toivottiin, että siihen uusintaesitykseen olisi kaikki sellaiset opettajat, jotka oli esiintynyt niissä näytelmissä, missä aina opettajienkin piti esiintyä. Minä olin muun muassa paha äitipuoli Lumikissa, niin mä olisin noussut sieltä kaivosta sitten. Et tällaisia muistoja mulla on itselläni, olen tosiaan, mutta ei sitten se peruttiin kuitenkin, että annetaan lasten esiintyä, että ei opettajat tarvitse aina olla äänessä.
No minä sanoin tähän väliin muutama sana, että on hauska, että hän viittaa tähän Totuudenhelmi-näytelmään. Se on yksi niistä, joista mä itse tykkään Topeliuksen näytelmistä ehkä eniten. Siinä on hirveän hyvät oikeudelliset elementit, kun siinä käsitellään syyllisyyskysymyksiä. Kuka on se kaikkein pahin ja kuka on se puoliksi paha ja kuka on neljännesosaksi paha. Ja ne hyvin hauskasti merkkaa sitä semmoisilla mustilla rinkuloilla. Ne menee naamat sitä mustemmaksi siellä kaivossa, kuka pahempi ihminen tai lapsi tai ikinä lapsen kuka onkaan. Ja mulle tuli vaan mieleen, että oliko näillä opettajilla ehkä sitten semmoinen rooli tai kohtalo, että lapset valitsivat heidän niihin rooleihin, missä sai ne kaikkein mustimmat silmät. Käytittekö hiiltä? Se ei ole koskaan ei sit niinku opettajia päästetty sinne kaivoon. Mutta siis sillä lailla oli niinku, minäkin niinku, rehtori, joka ohjasi niitä näytelmiä, niin hän sanoi, että kyllä meillä aina täytyy olla siinä näytelmässä myöskin aikuisia, jotka Peter Panissa oli kapteeni Koukku esimerkiksi, ja sitten just tämä paha äitipuoli ja kuningas siinä, Lumikin ja oli lapsia, metsästäjäkin oli lapsia tälleen, mutta sitten oli vielä ne miesopettajat siellä tutkivat nurkkia, että kun oli näitä just kapteeni Koukku tai paha äitipuoli tai tämmöisiä niin kuin vaarallisia hahmoja, pahoja hahmoja, niin sitten pienimmät lapset oli vahingossa pissinyt sinne lattiallekin. Koulun voimistelussa oli letät, jotka käytiin aina läpi. Ja kuulemma silloin, kun minulla oli tämä vähän äitipuolen rooli, minulla oli aika monta letättyä löytyy. Eläytynyt siihen on kostettava. Tässä näihin mun mielestä aiheisiin oli mukava just siinäkin mielessä, että siellähän on siis, jos näytelmistä puhutaan Topeliuksen, niin näitä klassikkoja. Se olisi voinut olla Lumikkikin, mutta Prinsessa Ruusunen, kaikille tuttu klassinen satu ja sitten noin Tulkimo. Tähän olisi ehkä kiva lisätä se, että siihen aikaan silloin 1800-luvun puolivälin jälkeen, jossa Topelius oikein aktiivisesti kaikkea kirjoitti, niin Euroopassa oli yhtä aikaa suurin piirtein H.C. Andersen ja sitten jos mennään tänne taaemmaksi, niin siellä on niitä Grimmin veljesten satuja. Ja se on jännä, miten he suhtautuivat kaikki aika rennosti siihen, että on yhteistä satuperintöä, jota voi pyörittää. Uusio käyttää, kirjoittaa vähän eri tavalla. Ja Topelius kanssa on tässä kuviossa mukana. Ja niissä materiaaleissa, joita mä oon läpikäynyt, mä käyn kaiken tämän perustan siihen 8-osaseen lukemisia lapsille sarjaan. Jokaisessa osassa on 10 satuja ja sitten mä poimin sieltä 50, jotka mä käsittelin tarkemmin tästä oikeudellisesta näkökulmasta. Mutta siinä tuli samalla näitä näytelmiä ja mä sitä ajattelin niitä erityisesti, kun tiesin, että Topeliuksen näytelmistäkin tässä puhutaan. Niin se on aika jännä, kun Topelius ottaa esimerkiksi jonkun tämmöisen yleiseurooppalaisen satuperinnön käsittelyn ja tekee sitä näytelmää. Hän suhtautuu siihen sillä tavalla, että uusio käytetään, kierrätetään, hän ottaa sen aiheen, mutta sitten panee siihen sen oman tapansa kertoa ja omat ajatuksensa. Ja se on muistaakseni siinä missä pohjalla on Tulkimossa, kun se on Dinaa, se on muistaakseni siinä Topeliuksen sadussa, niin siinähän käsittelee kyllä todella reippaasti kaikkea mahdollista, että sadusta löytyy. Et kun siinä on sellainen kohta, missä ne kokoontuu sinne, te muistatte, kuinka Tulkimolle pantiin hyvänhaltijan varustukset päälle, hän oli hieno, hän lähti tanssiaisiin ja sitten häntä siellä esiteltiin suurena ihmeenä, että tämmöinenkin tyttö löytyy, mikä hän on. Topelius käsittelee sitä koko kavalkaadia, kun satuhahmot tulee sinne aika reippaasti ja hauskasti. Että hän aina luettelee, että nyt tuli se ja nyt tuli tämä. Ja siellä tulee kaikkien mahdollisten tuttujen satujen hahmot niin kuin rivissä sinne tanssiaisiin. Ja jos minä oikein muistan, niin mä en ole muiden Tulkimo-näytelmän tai satuversiossa tämmöistä nähnyt. Ainakin sen Topelius on minusta vähän hehkuttaa sitä satukavalkaadia, joka siinä on. Ja muistaakseni siellä tulee jopa tämä hirveä sinipartakin sitten. En muista, onko niitä kuolleita vaimoja mukana vai ei, mutta se siniparta ainakin ehkä
ehkä nyt jonkun elossa olevan vämmän kanssa tulee sinne. Sehän on kauhean sattunut, tulee jonnekin, jos lapset tulee kylään. Ei ainakaan niitä sensuroimattomia versioita voi lukea, mutta siellä se Marsin Topeliuksen sadussa sinipaikakin niin juuri. Joo. Sitten kun itsekin nyt sit vähän perehdyin näitä vielä tällainen, niin mikä niin kun, tässä myöskin on aivan ihana tämmöinen kulttuurihistoriallinen juttu on tietysti tämä oopperalibretto siihen kuningas Kaarlen metsästykseen. Karlsjakt, niin, joka on siis se musiikkihan on vielä aina usein soitetaan radiossa sitä alkusoittoa ja muuta, että hänellä on hirveän laaja että jopa sinne sitten niin kuin libreton puolelle mennyt tämä hänen repertuaarinsa kirjailijan. Joo, Topelius on niin kuin ilman muuta semmoinen monilahjakkuus. Tuossa Sinikka jo mainitsi näitä eri elämäalueita, missä hän on vaikuttanut. Että onhan se aika mahtavaa, että sama ihminen on lehtimies, yhteiskunnallinen vaikuttaja, yliopistossa rehtori, historian tutkija, satujen kirjoittaja. Minä arvostan ihan valtavasti sitä hänen monipuolisuuttaan, minkä hän sitten kytkee kaikkiin mahdollisiin kirjoittamistapoihin mukaan. Että sitä on hänen lastenkirjoissaan, sitä on hänen aikuisille suunnatuissa jossain Falskerin kertomuksissa, samoja asioita, aina vähän niin kuin eri tasolta, eri kohderyhmälle. Että hän on kyllä antanut palaa niin kaikilla sektoreilla, missä hän on saanut kynää käyttää. Ja siihen aikaan todellakin kynää eikä mitään tietokonetta. Se on valtava työmäärä, minkä hän on tehnyt näissä kirjoissa. Se on ihan uskomaton. Ja sä viittasit nyt just tuohon oopperalibrettoon, niin siitä voisi ehkä sen verran, vaikka nyt mä oon enemmän näihin satuihin perehtynyt, mutta toki niin vähän katsellut, mitä muuta Topelius on tehnyt, niin mä oon itse tuolla Kansallisoopperassa nähnyt, en muista kuinka monta vuotta sitten, niin se esitettiin se opera. Ja juhlavuosi silloin, siitä on kellään mitattiin silloin, koska se on ensimmäinen suomalainen. Joo, niin varmaankin. Ja nyt sitten sanon sellaista, että huomaatte, että en mä niin sellainen sokea Topeliuksen ihailija ole, vaikka ihan valtavasti ihailenkin. Mutta onhan se rehellisyyden nimissä sanottava, että se on 1800-luvulla kirjoitettiin joitakin juttuja, niin niitä tehtiin niin kuin, melkein ensimmäistä kertaa. Jos ei ole ensimmäinen libretto oopperaan Suomessa tai ylipäätään ruvetaan niin näytelmiä esittämään Helsingissä, Societe kokoontuu katsomaan näytelmiä, joissa on niin kuin esiintymässä muutama Ruotsista lainattu ammattinäyttelijä ja sitten niin kuin seurapiiristä kaikki, jotka niin tykkää, että minäkin voisin siinä vähän ja panisin hienosti. Niin niistä tulee niin tietysti sen ajan tuotteita niistä esityksistä ja jostakin se on aloitettava. Ja sitten jos ankaralla silmällä katsoo Topeliuksen näytelmiä, niin mä en varmaan ole yksin tämän mielipiteen kanssa, niin ehkä hän kuitenkin parhaimmillaan oli siinä muussa kirjallisessa tuotannossa, että hän on sen mahtavan kertojan lahjansa niin pystynyt siinä suorasanaisessa tekstissä ehkä paremmin ottamaan niin esille. Ja monesti sanotaan, että nämä vuorosanat, nämä keskustelut, että ne oli siihen aikaan niin kehittymässä vasta, että ne oli todella teatraalisia, semmoisia juhlallisia. Nyt tässä on Kypron prinsessa sieltä ja täältä, tai nyt tässä on Kaarle kuningas, ja se lausuu juhlallisesti jotain. Et nykyajan teatteriyleisö kyllä jossakin kohdassa haukottelisi, jossakin ajattelisi, että mitähän kaikki oikein on, mä en oikein ymmärrä, ja nyt mennään niin kauas historiaan, mutta mä arvostan ihan valtavasti, että niitä on tehty. Ne oli uraa uurtavia näytelmiä, omassa lajissaan ensimmäisiä, joku tämmöinen lahjakkuus kuin Topelius pani siihen niin kuin kaikki se, mitä hänellä oli antaa, sekä tarinankertojana että historian tieteenä. Ja hän muistaakseni, hän teki myös näitä Eurooppaan näitä matkoja. Sen aikaiset ihmiset, niin heti kenellä oli mahdollisuus, niin nehän hyppäsivät johonkin laivaan ja sitten junakin alkoi siihen aikaan jossakin päin kulkea takaisin loppupuolelle. Ja sitten mentiin kärrin kanssa loputtuolle ja ne pitkiä matkoja Eurooppaan. Ja Topelius kirjoitti matkakertomuksia niistä. Kyllähän aina meni, jos jossain on teatteria tarjolla tai oopperaa. En nyt muista, voin valehdella, jos sanon liian yksityiskohtaisesti, mutta hän kävi Pariisissa, hän kävi Lontoossa, hän kävi siellä Boloniassakin hän on
aina niin kuin meni jonnekin katsomaan näytelmää tai musiikkiesityksen. Häntä todella kiinnosti katsoa, mitä ne muut siellä tekee Euroopassa siihen aikaan. Ja hän toi niin sitä kokemusta ja niitä elämyksiä mukanansa sitten Suomeen. Ja päästiin täällä kaukana Pohjolassakin niin virittäytymään pikkuhiljaa tältä tason kulttuuriäärelle. Joo, se on varmasti juuri sellainen asia, että niin kuin tässä alussa jo mainitsit vähän sitä, että on Andersenin ja on Grennin veljekset. Ja hänellähän oli itselläänkin tietysti se, että siellä oli tätä kansanrunouden keräystaitoa kotona, että vaikka se oli ruotsinkielinen perhe, niin siellä nimenomaan suomalaista kansanrunoutta, suomenkielistä kansanrunoutta, oliko se ne isänsä vai isoisänsä, kuka se nyt oli? Vähän, ettei olisi ollut molemmat. Isoisänsä oli, siellä löytyy tämä kirkkomaalari. Ja isäkin kulki, mutta isähän sairastui sitten. Ja isä oli lääkäri ja auttoi ihmisiä ihan viimeiseen asti vielä. Hän oli kovasti sairas ja liikuntakykyinen, mutta häntä kannettiin ympäriinsä Topeliuksen isästä näiden potilaiden luokse ja potilaiden hänen luokseen. Heillä oli kyllä niin perhepiirissä vahva yhteys suomenkieliseen väestöön myös. Ja tuosta teki mieli sanoakin, sä puhuit sitä Agricolan päivästä ja tietysti kaikki tässä nyt aika monta oli varmasti kaksikielistä tai ruotsinkielistä, ehkä suomenkielisiä, jos ajatellaan prosentuaalisesti, niin meitä voi olla tässä enemmän, en tiedä, ei sillä väliä, kummalla tahansa kielellä, niin oli arvokasta juhlia minusta sekä Agricolaa että sitten Topeliuksen perintöä. Topeliuksen suomen kieli harrastuksesta tai yrityksistä sanon sen verran, että se oli mielenkiintoista, kun hän esimerkiksi kielikysymyksessä oli hyvin kuumia tunteita niin aikoina. Ja Topelius joutui jollakin tavalla vähän pahimpina aikoina silleen puu ja kuoren väliin, koska hän oli hyvin suomenkieli-myönteinen, että hän näki osana sitä suomen kasvamista suomeksi, niin tärkeänä asiana sen suomen kielen aseman kehittämisen ja ennen kaikkea sen suomenkielisen väestön mukaan saamisen siihen yhteiseen, koska sun kansanliikkeeseen ja sivistykseen. Ja hän näki, että ei se onnistu, jos ei sitä suomen kielen asemaa paranneta. Hän itsekin yritti suomen kieltä opiskella, sellaisia mainintoja löytyy, mutta valitettava huonoilla tuloksilla. Hän ei oikein koskaan päässyt siinä sitten kunnolla eteenpäin. Hänellä ei ollut varmaan niin paljon sitä tukea siinä ympäristössä, koska hän tietysti oli ruotsinkielinen ja se oli hänen taustansa. Mutta sen verran vielä, nyt menee vähän sivukouluun, mä tulen kohta takaisin. Joo. Mutta hän on sillä tavalla mielenkiintoinen tässäkin suhteessa, kun ajattelee tätä kielikysymystä ja tätä mihin asennoituu. No, häntä syytettiin aikanaan jotkut siitä, että hän on liian suomen kielen myönteinen ja suomalaisen kansanosan myönteinen. Ja sitten taas toiselta puolelta muistutettiin koko ajan sitä, että hänellä on ruotsinkielinen. Hänellä on ruotsinkielinen tausta ja hänen sukunsa on, kaikki on kallellaan sinne niin kuin entiseen emämaahan, eli Ruotsin kuningaskuntaan päin. Häntä niin tavallaan molemmista suunnista niin painettiin näillä ajatuksilla. Mä itse olen lukenut hänen tekstejään, missä on hänen ajatuksiaan, niin ne on jollakin tavalla minusta erittäin semmoisia niin tasapainoisia sen suhteen, että mä itse joskus sanon, että oikeastaan eihän välineillä ole niin väliä, kun sisältö on aina sitä ratkaisee. Kyllä Topelius niin jollakin tavalla aina meni sisältö edellä ja asia edellä. Ja sitten sitä sopeutettiin siihen kieleen tai niihin lehtiin tai niihin oppikirjoihin tai mihin tahansa välineeseen. Mutta jollakin tavalla hänestä huokuu se, että hän on sisältöihminen. Hänellä on niin kuin aivot yhdistyy sydämeen, hän pistää tiedon ja tunteen samaan pakettiin ja sitten hän vaan miettii, että mille kaikille kohdennuille. Satua, jatkokertomusta, sanomalehtijuttua, missä hän nostaa vaikka Katajanukan huonoja asunto-oloja esille. Hän aina miettii, mikä on tärkeää, ja sitten hän valitsee jonkun välineen, jos on mennyt. Joo, ja tällä lailla me päästään nyt aika kivasti just nimenomaan koko tämän tapahtumankin nimeen. Eli kun tässä on tämä Saako pahan peikon tappaa. Sehän perustuu, tämä nimi on kysymys siitä yhdestä
kertomuksesta, joka on ehkä hyvinkin erikoinen. Sä voisit kertoa siitä vähän tässä, että mistä oli kysymys. Katsotaanpas, onko siinä lähellä se, mikä sen sadun nimi siinä on? Se on aika pitkä nimi. Siinä on niistä saappaista ja mistä kaikista. Sanoit mulle kohta nimen sille sadulle. Joo. Teresia täydentää, kun mulla on vielä aivot siellä kolonnassa osittain. Miten Rauttie sai 7 pekon kulmaiset saappaat? Saako vaarallisen pekon tappaa? Sä kysyt siitä alaotsikkona. Joo. Ja tuo on kyllä yksi uskomattomimpia satuja, mitä siitä valikoimasta löytyy. Hyvin mielenkiintoinen tuo ja oikeudellinen asetelma, ja sen takia halusin sen tähän ihan kirjan nimeksi. Kuvitelkaapa mielessänne semmoista satua, joka ensin alkaa siitä, että se esittelee tämmöisiä niin kuin, tavallaan peikkohahmoja, jotka on 2 kilpailevaa peikkoa. Muistaakseni ne on veljeksi. Ja nehän kilpailee kaikilla mahdollisilla tavoilla keskenään. Ja ne haluaa auringonkin vangita ja ne haluaa tehdä vaikka mitä. Ja siinä sadussa koko alkuosa on se, että ne koheltaa mantereelta toisille. Siihen kytketään myös vähän rautatien rakennusta siihen aikaan. Tämä on niin kuin ehkä yksi hajanaisimmista todennuksen saduista. Ja sitten toinen niistä onnistuu niin paljon näistä veljeksistä koheltamaan, että hän jollakin tavalla sairastuu kesiin, satuttaa itsensä. Ja toinen näistä päätyy Suomeen. Nyt ollaan taas 1-2 yllättäen niiden mannerten välisten sukkulointien jälkeen Suomessa. Ja hän menee semmoisen sepän perheeseen, Kempele. No niin, tietääkö joku, missä Kempele on? Mä en käy. Oulun lähellä, no niin. Hyvä. Täällä on Oulu ja Kempele tuntijoita paikalla. Eli sinne se paha peikko, tämä toinen niistä, sillahti. Ja päätyi sinne Paavo-nimisen sepän kotiin. Ja te voitte kuvitella, kun tämmöinen niin kuin pahuutta symboloiva peikko tulee semmoiseen tavalliseen perheeseen, niin sehän on aika konflikti. Ensinnäkin hän tietysti haluaa itsenänsä vaikka mitään, hän haluaa sepän takovan hänelle kaiken maailman hienoja juttuja, kun sepällä on semmoinen taito, kengän kantaa, jotain pitää korjata ja mitä kaikkea. Ja sitten hän alkaa selvästi muodostua ihan hengenvaaralliseksi tälle perheelle. Tämä seppä joutuu mielessään miettimään, että mikä se on se moraali tässä kuviossa, että hänen pitäisi oikeastaan pelastaa oma perheensä, sehän on ykkösasia. Ja nyt kun se peikko nukkuu siellä, maha täynnä ruokaa, sitä on ruokittu ja tehty vaikka mitä, niin pitäisikö se tappaa? Että sitten pelastaisi oman perheen. Että voitte kuvitella mielessään, miten lapsikin siinä tilanteessa sitä satua lukee, se miettii. Siitä tulee varmaan monta vastausta. Tämä on minusta niin nokkela tämä Topeliuksen vastaus tähän kysymykseen. Mutta aina kaikki kysyy, että mitä se Topelius siihen vastaa ja mitä minä vastaan, mutta miten sinne käy. Ja varmaan vastaisin saman kuin Topelius. Mä sanoisin näin, että niin kuin tämä Seppä Paavo sanoi, että mutta ei minä ole sellainen mies. Eli siis hän ei katso, että hän on tappaja. Ja sen jälkeen hän miettii, mutta onko joku muukin? Sitä tontapainen ihminen, kun Topelius miettii varmasti. Me tiedetään kyllä, että on niitä tilanteita, joissa ihmiset joutuu tekemään muuta kuin mitä tässä sadussa on tehty. Mutta onneksi tässä sadussa tähän asiaan löytyy ratkaisu. Tämä Seppä on niin fiksu. Hän sitten semmoisen säkin virittää ja hän huuttelee, saa sen sinne säkkiin sen pahan peikon. Ja satu päättyy aika minusta villeihin näkymiin. Mulla on sellainen tunne, että nyt Topelius oikeasti vähän on väsynyt tämän satun kanssa. Hän oli kirjoittanut sinne niin monta käännettä, että hän lopulta ajatteli, että panaan piste tähän, että nyt on sentään peikko säkissä. Että sehän on niin aika hyvä juttu. Sitten hän alkaa puhua rautateistä lisää. Ja sitten hän sanoo minusta jotenkin aika hauskasti, kun sinne tulee tämä hänen lehtimiesroolisenkin esille. Hän vähän vaan niin sanoo, että hän ei tässä oikeastaan tiedä, että miten tälle peikolle nyt loppujen lopuksi kävi. Mutta sen voi varmaan lukea lehdestä sitten. Että sitten se, mikä sen lehdessä selitetään, on varmaankin false news. Tämmöinen mainio sadun kertoja voi joskus suoraan sanoen lähteä laukalle. Hän menee jo niin pitkälle siinä tarinassaan, että hänen pitää itselleen panna suitset loppuun.
Veikko on säkissä. Ja nyt mä olen sitä mieltä, että lukekaa loput sieltä huomisen lehdestä sitten. Ne kertoo, miten sillä loppuun kävi. Vastaus on tässä se, että löytyy tässä tilanteessa se toinen keino. Se ei vastaa siihen, saako pahan Veikon tappaa. No, mutta kuitenkin siinä on hyvät vihjeet siitä, miten kannattaa toimia ohella. Ja tätä lukiessa, tästä sun kirjasta lukiessa tätä, niin mulla heräsi just se ajatus, että monet nämä saduthan on julkaistu niin kuin jatkokertomuksena lehdissä ja ne on sitten koottu niin kuin se lukemisia lapsille perustuu siitä, että ne on eri vuosina kirjoitettuja ja niin heittelehtiin sinne sun tänne. Ja jos tässä nyt on ollut lehdessä se, että pitää olla se deadline eikä mitään oikein tuli, näinhän susia tulee jokaisella jossain vaiheessa, vaikka ruoanlaiton suhteen, niin tässä nyt on niin kuin sellainen niin, että ihan tosi kuitenkin mielenkiintoinen. Mua kiihtyi tässä hirveästi nimenomaan myöskin tämä, että Rautatien niin 7 pelikunnan saaminen. Se on mun mielestä jotenkin hirveän hieno tämmöinen symbolinen vertaus sille, että mitä se rautatie tuo tullessa. Joo, kyllä toi aikaväli Topelius eli, niin se oli Suomessa myös semmoista hyvin vilkasta kehityksen kautta. Siis täytyy muistaa, että Topelius kun syntyi, niin silloin oltiin jo osa autonomista, tai siis autonominen osa Venäjän valtakuntaa. Ja sitten Topelius eli koko aikansa tässä autonomisessa Suomessa, ja hän kuoli siellä just niiden sortokausien kynnyksellä. Että hän sai elää jossakin mielessä semmoisen aika rauhallinen, on väärä sana, on siellä kaikkea, siellä on Krimin sotaa, mikä Topelius otti aika rankasti, kun englantilaiset poljetti Pohjanmaa, mikä oli hänelle rakasta kotiseutua tai hänen suvulleen. Eihän rauhallisia aikoja ollut, mutta jos ajatellaan tämmöisessä rautatiemielessä vaikka, niin Suomihan nopeasti kehittyi taloudellisessa mielessä ja elinkeinoelämä ja teollisuus ja kaikki, koska jossakin mielessä Suomi oli ehkä tämmöinen koealue myös Venäjällä, että riippuen aina kuka oli tsaarina ja millä mielellä hän oli. Osa oli tiukemmalla mielellä, osa oli välillä suopeammalla mielellä ja halusi kokeilla Suomen kanssa, antoi vapauksia. Ja Suomi sai kehittää lainsäädännönkin kohdalla. Nyt minulla tulee tämä oikeustieteilijän puoli aina välillä esille näissä, mutta tähän kirjaankin mä kokosin sitä, mitä sinä aikana oikeusjärjestelmässä tapahtui. Niin Venäjä tietysti hirveästi huoletti kaikki sellaiset perustuslailliset kysymykset, niihin ei mielellään koskettu, koska silloin mennään niin siihen, että ovat saarin vallan ja sen autonomisen Suomen kanssa semmoisessa mahdollisessa törmäyskuussissa, ja Suomi saattaa haluta liikaa asioita, joita ei kannata. Mutta sitten tuli tämä aika, milloin tuli tämmöistä niin kuin taloudellista liberalismia, ja siihen liittyy nämä rautatiekanavat ja sellainen lainsäädäntö, joka auttoi esimerkiksi pankkielämää ja vakuutustoimintaa ja kaikkia tällaisia, jotka auttoi sitä elinkeinoelämää, niin niitä päästiin kehittämään. Että se aika oli Suomen kannalta hyvää aikaa. Ja Topelius oli hyvin innokas kaikessa tämmöisessä. Hän seurasi aikaansa. Hänellä oli kovasti näkemyksiä myös siihen yhteiskunnalliseen puoleen. Mutta sinun siihen nyt ehkä sopii lisättäväksi, että minusta Topelius oli aina sellainen, että hän oli uskollinen omalle sydämelleen. Et silloin kun hän oikeasti innostui siitä elinkeinoelämästä ja siitä kukoistuksesta, mitä se nyt aikaa Suomelle. Ja hän esimerkiksi muutamaan satunsa, en muista, että tällä taitaa olla se Maanpesatu mukana, niin hän tähän oikeudenmukaisuuteen kytkee myös sen, että silloinkin kun maa kehittää itseään ja rakentaa itseään ja ottaa luonnonvaroja käyttöön, niin hän siellä vahvasti muistuttaa siitä, että niitä luonnonvaroja ei saa haastata, niitä ei saa hukata. Ja hänellä on semmoinen, koska hän oli oikein henkeä ja veren luontoihminen, mutta hänellä oli semmoinen niin suuri kunnioitus sitä luontoa kohtaan, että hän halusi tuoda semmoista saduissakin aina esille silleen sopivasti fantasian avulla, että siellä se luonto oli melkein niin kuin äiti, joka ottaa syliin ja siitä pitää sitä maasta pitää huolta. Ja
ei saa niin turhaan käyttää. Että hän asettaa ikään kuin hyödyntavoittelun ja sen luonnonsuojelun hyvin vahvasti jo silloin esille. Ja minusta se on semmoista myös niin edelläkävijäajattelua. Hän oli myös kova eläintensuojelija ja ylipäätään kaikkien, jotka on jotenkin vähemmässä asemassa. Joo. Nämä linnuthan sieltä Sylvän joululaulussa esimerkiksi niin, ja kesäpäivä Kangasalla, niin siinähän se sama lintu esiintyy ja hän oli nimenomaan vastusti hyvin vahvasti sitä, että Italiassa oli näitä häkkilintuja, jotka toimi semmoisena pyydysjuttuna. Siellähän hän asui siellä Italiassa kai, kun hän lähti, oli se koleraa pakoon, mutta pitkistä matkoista ja ehkä Venäjästä ja nyky-Venäjästäkin tulee ehkä yksi Topeliuksen tunnetumpia satuja on tämä Koivu ja tähti. Ihan sivulauseena vain, että mun anoppini asui hoivakodissa, joka nimeltään on tuossa näkyvässä. Nimeltään Koivu ja tähti. Ja kyllä ne kaikki vanhukset siellä tiesi sen, että mistä se nimi tulee. Ja nythän kun Venäjällä on ollut näitä, tai Ukrainasta on viety näitä lapsia niin Venäjälle, niin kyllä minulla tuli itselleni ainakin silloin mieleen nimenomaan Topeliuksen satu Koivu ja tähti, missä ne lapset, jotka on sitten sodassa joutuneet, siinä ei koskaan puhuta mitenkään, että olisi väkivalloin viety minnekään Venäjälle, mutta kyllähän se sieltä rivien välistä tulee, että hyvä perhe oli sitten, missä ne lapset asuivat ja muuta, mutta jos nyt lähdetään vielä tätä pahan asiaa ja tätä tämmöistä lapsen ryöstön asiaa, niin sanopas nyt itse omia ajatuksiasi siitä. Joo, sehän on varmaan just tämä Koivu ja tähti on nyt tunnetumpia satuja, joka ihmisille tulee mieleen, kun Topeliuksen saduista puhutaan, ja se on valtavan koskettava. Mäkin olen lukenut sitä monta erilaista versioa, ja tätä varten luin tosiaan sen lukemisen lapsille koosteen, mikä on tehty 1900-luvun alun välissä, niin sen version. Ja riippuen siitä, mitä päivän uutisissa on tapahtunut, niin se enemmän tai vähemmän koskettaa kyllä silmiä, koska siinä on hyvin koskettavasti se kahden sisaruksen vaikea tilanne ja se heidän halunsa tulla takaisin ja sitten se, jonka he ikään kuin mystisesti niiden sen tähden avulla ja sen tietyn asento siihen koivuun, niin he sitten päätyy takaisin sinne kotiin. Siellä on vanhemmat, jotka ei meinaa oikein heitä ensin edes tunnistaa. Se on valtavan liikuttava satu. Mä olen tässä sitä pikkusen käsitellyt tässä kirjassani ja sitten minulla on toinen seuraava Topelius-tietokirja työn alla ja mennään vähän samassa hengessä liikkeelle, mutta otetaan toinen näkökulma. Sota ja rauha on minusta sellainen näkökulma, mikä on niin vahvasti esillä Topeliuksen saduissa myös, kun mä kirjoitan tästä sotaa Topeliuksen saduissa, niin semmoisen toisen tietokirjan. Siinä löytyy tästä samasta 8-osaisesta sarjasta niin ehkä 20 suurin piirtein semmoista satua, mikä on erittäin monipuolisesti tuo esille sodan. Hyvin eri tavoin, hyvin erilaisten toimijoiden silmien kautta. Ja siellä on mulla mukana myös tämä Koivu ja tähti, jossa mä sen sotanäkökulman sitten nostan vähän enemmän esille kuin mitä tässä. Ja myös kerron sitten taustaksi, mistä sodista niissä on kysymys. Ja näitä satujahan on varmaan, niin kuin, jos on napattu sieltä sun täältä aiheita, mutta myöskin vuosien varrella, kun on niin kuin myöskin vähän niin kuin modernisoitukin ja ehkä suomenkieliset sadut on uusi kääntäjä tai jotain tällaisia, joka sekin nyt, ainakin mulla on tässä nyt tämmöinen kirja, missä on Topeliuksen satua, niin tässä on niin kuin sekä kuvitus, että toi käännös niin kuin uudemmat kuin ehkä sellaiset silloin, kun nämä nyt on aika tuoreeltaan silloin 1800-luvulla myöskin sitten käännetty suomeksi, niin sanoisin niin kuin sen, että aivan ihana asia, että myöskin on uskallettu hänen kohdallaan tehdä, ettei ne jääne semmoiset niin kuin ehkä vähän huonot ja vanhanaikaiset käännökset, vaan ne nimenomaan sitten niin kuin helpompi
koska kuitenkin vanhat sadut on aina vanhoja satuja, niin se on ihanaa, että niitä muokataan myöskin. Joo, koska mä olen ihan samaa mieltä, vaikka mä olen niin suuri historian ystävä, mutta onhan se niin päivän selvää, jos pannaan 1800-luvun suomen kieltä. Nämä on hyviä käännöksiä, mitä siellä lukemisia lapsille on tehnyt aikansa hienot kirjailijat. Ja kun sen tekstin panee nykylapselle luettavaksi, niin hän ei yksinkertaisesti ymmärrä niitä kaikkia sanoja. Hänelle tulee liian paljon sellaista, mitä hän ei osaa tulkita. Voi tulla väärinkäsityksiä. Ja se vaatisi sen aikuisen. Aina ajattelen opettaja-ihmisiä, että toivoisin mielessä niin kuin sitä, että opettaja ottaa sitä vanhaa siihen rinnalle ja sitten ottaa sitä uutta. Että sitä voidaan niin kuin keskustella myös kielimielessä, mitä on tapahtunut. Tästä on muuten mielenkiintoinen juttu. 2 asiaa on sanottu. Toinen on se, että mä tiedän, että on törmätty myös sellaisiin tilanteisiin, jossa joku on uudistanut Topeliuksen satuja niin reippaalla kädellä, että jotkut niin kuin vannoutuneimmat Topeliuksen ystävät on vähän siitä loukkaantuneet Topeliuksen puolesta, ovat sitä mieltä, että ei hyvä, niiden ihmisten nimet on vaihdettu, ammatit on vaihdettu, koko aikakausi on vaihdettu, että siinä ei enää niin jäljellä mitään siitä. Varmaan tekijä on silloin ajatellut, että hän on sen olennaisen kuitenkin seurannut sen tarinasta, mutta hän on pannut sen uusiin raameihin. Siinä on ehkä semmoinen niin kuin tärkeä valinta, että millä niin kuin voimalla sen muutoksen tekee. Mulla on itsellesi taas toinen asia. Mulla on itsellesi sellainen haave, kun mä olen lukenut näitä niin paljon ristiriivasta. Ja mä tiedän, että on ne sanot, jotka mä voisin luetella, että näistä kaikki tykkää, näistä kaikki puhuu. Mutta sitten entä ne ihanat sanot siellä välissä, joista kukaan ei enää puhu yhtään mitään. Missä on niin oikeasti niin paljon jännää kaikkea, mitkä tekisi mieli vielä nostaa esille. Sitten kun mä olen sen toisen tietokoneen, sitten mä otan ne omat suosikit, mistä kukaan ei enää puhu. Ja kerron ne semmoisella sadunkertojan tavalla, ihan kunnioittaen sitä alkuperäistä lähtökohtaa, mutta sen verran niin tuunaten, että siitä tulee nykypäivään lapselle ymmärrettävää. Koska mä itse koen, että se olisi 2 mielessä hyvä. Se toisi lapsille niitä satuja semmoisella tavalla, että he ymmärtää ja jaksaa lukea, mutta se myös aikuisille muistuttaisi näille edellisen sukupolven lukijoille, että ai niin, tuokin satu oli. Mä oon joskus lukenut tuon, mutta en koskaan enää sitä sielläkin nähnyt. Koska nämä vanhat kirjat, niin ne on aikanaan siellä kirjaston hyllyllä olleet. Kansainen kirjaston hyllylläkin, kun ne oli just lukemaan oppinut ja pikkutyttö siellä ja luin kaikki koko kirjaston läpi. Ja mä muistan vieläkin, missä oli Topeliuksen sen hetkiset versiot, 60-luvun alun versiot. Tervetuloa, pikkuinen kuuntelija, tule vaan, kyllä tänne saa tulla. Joo, täällä puhutaan saduista. Täällä puhutaan kyllä vanhoista saduista. Joo, ja sä voit vaikka katsoa jotain kirjaa tuolta, mitä tuolla sivussa on, tämmöistä satukirjaa, jos tukee. Ja semmoisen kortin voit ottaa kotiin mukaan sitten kirjanmerkissä. Joo. No niin, näistä saduista niin myöskin olin tuonne muistilappuun laittanut sellaisen, niin tässä nyt on esimerkiksi Ulla Vaajakallion puhuttamia satuja. Ja näitä oli muokannut Irja Lappalainen näitä tekstejä, että oli tämmöinen niin kuin uudistettu. Mutta tässä sinun kirjassasi on hienosti tätä kuvituspuolta myöskin. Sehän oli käsittämättömän kansainvälinen juttu, että hän sai sieltä niin kuin huipputaiteilijoita, että kustantamot hoiti tämän niin, että sen alan niin kuva Edelfeltit ja Carl Larssonit ja vaikka ketkä ovat tässä lukemisia lapsille ihan niissä, ja ne ilmestyvät ainakin muuallakin kuin Ruotsissa ja Suomessa, joita hän sai myös ihan kansainvälistä niin kuin mainetta. Kyllä, että tässähän on niin kuin, tämä versio, mikä mulla on ollut käytössä, niin tämä on se semmoinen, mitä sanotaan, että se on kuitenkin se hirveän hieno semmoinen johdatusteksti, että kansainvälisten taiteilijoiden monivärisesti kuittona juhlapainosta jotain nämmöistä. Ja nämä oli julkaistu aikaisemmin monella eri tavalla, mutta sitten tässä tehtiin se 8-osainen
kooste, missä on näitä todellakin kuuluisien taiteilijoiden tekemiä kuvia. Ja onhan ne on hyvin mielenkiintoisia. Osa on värikuvia ja isoja ja osa on pienempiä mustavalkoisia. Niitä on tänne kirjaan, koska ne on tekijäoikeusmielessä vapaita, niin niitä on tänne otettu kuvitukseksi. Joo, ja jos sitten vähänkin Topeliuksen perhe-elämästä jotain tietää, niin siinähän on jännä, kun se yksi niistä kuvittajista on hänen tyttärensä aviomies sitten, että Akke, niin myöskin tällaisia, että itseäni minua on kiehtonut se, että pääsikö tämä Akke Andersson, ja myöhemmin käytti sitä Akkea taiteilijanimenä, siis kuvittajaksi ennen tätä avioliittoa vai sen avioliiton jälkeen, mutta joka tapauksessa niin ihan tosi ihana yhteys kuvataiteeseen, sanotaan näin, että koska kyllä mä nyt itse ajattelen aina kun lapsenlapsille luen, että ne kuvat on siinä erittäin tärkeitä myöskin. Niin se on myöskin ollut tämmöinen kertakaikkinen niin taideläjäys, jos nykyaikana sanottaisiin, että kun niissä kirjoissa on ollut niin tunnettujen taiteilijoiden kuvitus. Kyllä. Mä veikkaisin, että siellä on jo ollut perhepiirissä tämä vävypoika Akke Andersson kuvioissa mukana siinä vaiheessa, kun hänestä tuli kuvittaja kanssa tähän. Mutta Akke Andersson oli mun muistaakseni semmoinen vähän lempivävy tänne Topeliukseen, että Topelius oli loppujen lopuksi semmoinen aika hillitty, hyvin käyttäytyvä ihminen. Korkeintaan sitten, kun hän oli pienessä seurassa ja oli niitä pieniä aperitiivejä ja snapseja ja muuta otettu tarpeeksi, niin sitten hän oli vapautuneempi ja hän oli kova puheenpitäjä. Ja tämä Akke Andersson oli mun käsityksen mukaan seuramies. Sellainen taiteilija, kuvataiteilija, vapautunut, iloinen ihminen. Ja he vietti paljon perhepiirissä näiden tytärten ja heidän puolisoittensa kanssa aikaa. Että kaikesta päätellen ja vanhoista valokuva-arkistoista päätellen hyvin sellainen tiivis ja lämmin perhepiiri ihan sinne loppuun saakka, kun Topelius eli pitkän elämän. Niin, ja myöskin sitten elivät tämmöistä taiteilijaelämää muidenkin taiteilijoiden kanssa Pariisissa ja tällaista, että eri maista, että siis taiteilijayhteisöissä. Mutta jos tosiaan tätäkin kirjaa lukiessa, niin jos tämä olisi pelkkä teksti vaan, niin eihän tämä olisi ollenkaan sama asia. Että nämä kuvat näin aikuislukijallakin tekee tämän niin kertakaikkiaan moninkertaiseksi elämykseksi, jos näin voi sanoa. Ja nyt minulla on tässä auki tämä yksi satu, mikä on nimeltään Tähtisilmä, jos on myös tällainen, niin kuin, sulla on hieno tulkinta tästä, että kerro tässä yleisölle vähän Tähtisilmä-tulkinnasta. Tähtisilmähän on sellainen lapsi, joka joutuu todella vaikeisiin tilanteisiin, koska hän on tämmöinen alkuperäiskansoja edustava lapsi Lapista. Ja sitten hän kelkan tai pulkan, ahkion, mikä se olikaan, niin keikauksen takia joutuu lumihankeen. Ja siinä mennään hyvin niin kuin ensin kuvaamaan se ahdinko, mikä hänellä tällä lapsella on, kun hän on siellä luonnonvoimien arvoilla ja myös niiden ympärillä tulevien susien arvoilla. Ja sitten on näitä ei alkuperäiskansojen, vaan Lapissa muuten asuvien asukkaiden, poromiesten ynnä muiden edustajia, tämmöinen perhe, joka mies on selvästi sellainen lempeämpi hengeltänsä kuin vaimo, niin he ottaa tämän lapsen sinne kotiin. Se mies ei halua jättää sitä sinne paleltumaan eikä susien armoille. Mutta sitten alkaa sellainen, joka tuo mulle mieleen joitakin tämmöisiä rankkoja kokemuksia, niin kuin lehdissä on kuvattu, miten ihmiset voi olla omalle lapselleen tai lapsipuolelleen tai jollekin julmia. Tässä kirjassa tämä Tähtisilmä joutuu semmoisen kohtelun alle, koska tämä, sanotaan nyt sitten sijaisäiti tai miksi häntä kutsuisi, niin hän ei voi sietää tätä lasta. Hän on selvästi niin kuin vastahakoisesti joutunut ottamaan tämän lapsen kotiinsa ja
vaikka tämä lapsi ei tekisi mitään pahaa, yrittäisi olla kuinka kiltti tahansa, niin tätä äitiä tai sijaisäitiä tämä ärsyttää vain niin paljon. Ja se ärsytyksen syy oikeastaan tulee siitä, että tällä lapsella on sellainen kyky, mitä ei ainakaan tällä äiti-ihmisellä ole. Tämä lapsi pystyy lukemaan toisten ihmisten ajatuksia ja tavallaan sydämestä katsomaan, että mikä on se todellinen motiivi missäkin tilanteessa, miten he käyttäytyvät. Ja tämä lapsi sitten, kun hän on hyvin rehellinen, niin hän vahingossa tuo esille myös, kun tuli pappismies, joka siellä kävi, tai nyt ihan joskus oikein muista, tuli käymään täällä talossa. Ja äiti sitten selittää jotain semmoista puolivalhetta siitä, miksi tarjotaan sitä tai tarjotaan tätä. Ja lapsi aivan vinkuttomana jotenkin selittää, että olisi meillä nyt tätäkin näin täällä. Ajattelee olla nyt vieraana. Tämän tapaiset asiat erittäin paljon ärsyttää tätä äitiä. Tämä niin lopulta johtaa siihen, että tämä lapsi pannaan lattialamppujen alle kotona niin käytännössä pimeeseen. Häneltä suljetaan valoa hyvin huonosti ruokittuna. Hän on siellä. Isä on silloin poissa. Hän on muilla työasioillaan poissa. Ja tämä lapsi näkee tämän lattiankin läpi, mitä tapahtuu. Ja pystyy tulkitsemaan tämän tilanteen. No, siinähän sitten on erilaisia käänteitä. Ja loppujen lopuksi me emme ihan kunnollisesti tiedä, miten se siellä lopussa tämä asia ratkeaa, koska hän pääsee sieltä ensinnäkin pois sieltä lattian alta. Ja hän joutuu sinne, sanotaanko, tuntureiden maastoon uudestaan. Ja me emme sitten tiedä, mitä siitä eteenpäin. Mutta jollakin tavalla siinä annetaan sellainen vaikutelma minusta, että Topelius haluaa jollakin tavalla selittää, että siinä lapsessa on niin paljon semmoista voimaa, että edes pahuus ei kykene sitä tappamaan, vaan hän jollakin tavalla jatkaa sen oman voimansa, sen oman taustansa kanssa eteenpäin. Ja mä ainakin haluaisin kuvitella, että siellä tuli tavalla tai toisella joku taho, joka tämän lapsen vielä pelastaa sinne, missä häntä ei syrjitä. Joo, tässä on tosi voimakkaasti tällaisesta asiasta kysymys. Ja ehkä niin kuin juuri se nimikin sitten se tähti siinä, että hän sillä katseellaan pystyy niin kuin, vaistoamaan ja näkemään kaiken näköistä. Ja mä ajattelin itse tästä sävystä, että Topeliushan on jokaisen lapsen puolella olla tässä. Että jos ajattelee, millaista se kasvatus nyt on ollut silloin 1800-luvulla, niin meidän on jopa vaikea ymmärtää sitä, miten ankari ihmiset on ollut lapsia ja muuta. Niin hänellähän oli niin nimenomaan tämä luonnonrakkaus, mutta sitten myöskin niin rakkaus, että koko ihmiskunta, hän oli köyhien puolella ja hän oli lasten puolella ja kaikkien, niin kuin tässäkin tapauksessa vielä sitten vähemmistön edustajan puolella. Niin tämä on sillä lailla uskomattoman hieno satu. Ja se onkin hienoa, että siihen ei niin yksityiskohtaisesti kerrota, miten se lapsi sitten, kun se vielä joutuu uudelleen tunturiin, niin miten sen lapsen kävi. Myöskin tuossa esiin tuon tähtisilmä nimen, niin minulle tulee mieleen toinen satu, jossa katsotaan sinne tähtiin. Topelius on siinä asiassa hyvin mielenkiintoinen, että vaikka hänellä on semmoinen vahvasti se oma uskonnollinen taustansa, hän on sanotaanko valtiokirkon edustaja ja hänellä on suussa tämmöisiä pietistisiä ja taipumusta ja näin. Ja Topelius kuitenkin pystyy tämmöiseen yhdistämään semmoisen, mikä minun mielestä on. Nyt jos olisi nykyajan termejä, niin joku sanoisi, että Topelius on semmoinen New Age-ihminen. Että sehän on ihan tämmöinen, sanotaan kunnon hörhö, kun se puhuu niin kuin tähtien takaisista jutuista ja siitä, kuinka henkiä on kaikkialla. Sinun voisitte lukea tuolta muutamia valittuja pätkiä, jossa Topelius oikeasti niin kuin päästään irti tämmöiset niin kuin tavalliset kahleet. Ja hän puhuu siitä, miten tähtien tarhojen takana siellä on ne henget. Ja sitten hän puhuu yhdessä kohdassa, miten muista sen sadun nimeä nopeasti tässä. Lapset on pantu siinä sadussa semmoiselle korkealle, melkein minulle tulee koli mieleen siitä kuvasta. Nämä lapset on ensin tavannut pienenä siellä
keskenään ja myöhemmin heidät tuodaan aikuisena sinne takaisin, kun he on aikuisia ihmisiä, elämä on heitä kuljettanut eri tavoin. Mutta siinä on sellainen jännä kohta, missä Topelius innostuu ylistämään sitä, miten lapsen silmät näkee jotakin sellaista, mitä aikuiset ei näe. Hän kuvaa sitä pilvimuodostelmaa siellä jossain järven yläpuolella ja kuvaa sitä, mitä niissä pilvissä pystyy nämä lapset näkemään. Ja hän sitten kehuu siinä minusta jotenkin valtavan kauniisti sitä lapsen kykyä nähdä jotain sellaista, mitä aikuiset ei enää näe. Ja minua henkilökohtaisesti viehättää valtavasti se ajatus, että lapsilla on jotain erityistä. Meissä on kaikissa. Mekin ollaan oltu kaikki lapsia. Meillä on niin siellä se erityisyys, mikä lapsella on. Ja sitten elämä kohtelee meitä eri tavoin ja meistä itsestämme kasvaa erilaisia. Jotkut meistä pitää sen avoimempana, ehkä sen yhteyden siihen omaan sisäiseen lapseensa. Ja jotkut meistä eri syistä suojaa itseänsä erilaisella varustuksella, vähän suojakuormat päälle tai jotain ammatillista jotain ja pönötystä sinne ja pönötystä tänne. Siis meistä tulee aikuisia, meidän pitää olla aikuisia, meidän pitää jaksaa kaikki ne jutut, mitä aikuisen elämään kuuluu. Mutta minusta on jollakin tavalla lohdullista, kun luen Topeliuksen tekstejä, että hän näyttää uskovan, että kyllä se lapsen kipinä, sitä voi vielä yrittää ylläpitää. Ja hän ihailee sitä lapsen kipinää ja lapsen tapaa nähdä maailmaa. Joo, siis tämmöinen uskonnollinen asia ehkä minulle itselläni tulee hirveän vahvasti mieleen se hänen uskonnollisuutensa siinä joululaulussa Markunen jouluaamuna, kun ihmisethän niin tietää, että tässä kerrotaan Topeliuksen omasta lapsesta, joka on kuollut. Mutta se, että kuitenkin niin aika tiukoistakin uskonnollisista piireistä peräisin pietisti siellä, niin sitten kun nähdään siinä laulussa tai siinä runossa se että se onkin tämmöinen lintu, joka on se sen lapsen sielu ja joka tulee tervehtimään ja yhdistettynä ehkä semmoiseen myöskin niin kuin Jeesukseen, että kun on Jeesukselle niin Jeesusta ruokkinut, niin onkin sille omalle veljelle annettu siemen. Siinä mun mielestä myöskin yhdistyy äärettömän hienolla tavalla siis semmoinen ihan taiteilijuus. Siinä ei mennä vaan niin yhden uskonnon mukaan tai yhden tarinan mukaan, vaan siinä tulee se fantasia mukaan myöskin hienolla tavalla. Ja sehän on yksi semmoinen joululaulu, mitä monet kaunemmat joululaulut konsertissakin, niin kymmenen silmin laulaa mukaan. Se on kyllä totta, että se on niitä joululauluja, joihin varmasti liittyy niin valtavan paljon ihmisille erilaisia muistoja. Sä kuvasit tuossa sitä, mitä Topeliuksella itsellään siihen on liittynyt varmasti, kun hän on sitä kirjoittanut. Ja minä perhepiiristä ihan tiedän hyvinkin läheltä ihmisiä, jotka ovat koulussa sitä laulaneet silloin, kun oma pikkuveli on kuollut. Ja mitä ajatuksia se semmoisessa koulupojassa on herättänyt, kun sitä on koulussa laulettu. Se on todella koskettava laulu. Ja ylipäätään tämmöiset niin Topelius on musiikki-ihminen ollut. Se on niin sääli, että meillä ei ole niitä nuotteja kaudella. Kun hänellä oli semmoinen tapa kuulemma, että kun hän keksi niitä runoja, niin hän niin lauleskeli niitä, koska se auttoi siihen riimin rytmittämiseen. Niin hän saattoi mennä järvelle onkiessaan siellä, souteli samalla ja lauloi niitä runoja. Hän kehitti sävelen plus sanat. Ja sitten hän meni ja kirjoitti ne sanat ylös ja sävel saattoi kadota kokonaan. Me tunnetaan se sitten Topeliuksen runona. Sen on ehkä sitten joku toinen säveltänyt joskus. Ja Topeliuksen runojahan on sävelletty aika paljon. Aika tekisi mieli kertoa, mutta ei voi vielä. Toivon mukaan on tulossa. Tuleeko semmoinenkin kirja? Se ei ole minun, mutta yksi oikein kovasti taiteellinen ja musikaalinen ihminen, ammattilainen. Mä tiedän, että hän puhuu parhaillaan semmoista asiaa, joka liittyy Topeliuksen runoihin ja niiden säveltämiseen. Katsotaan nyt, milloin semmoinen tulee. Mutta siis Topelius elää edelleen monessa eri muodossa. Se on hieno asia minusta.
Joo. Mulla tuli tässä nyt tätä kirjaa selaillessa vielä mieleen se, että kun me nyt näistä oikeuskäsityksistä ja tällaisista niin myös hienolla tavalla pääsemme tässä keskustelemaan, niin tässä tuli itselleni tuntemattomampi näytelmä on tämä Hyrrä, mutta sulla on tämmöisenä alaotsikkona siitä Hyrrä-näytelmästä, joka on siis tämmöinen, niin kuin tässä lukee, leikillinen neliseikkailuinen satu. Mutta se on myös siis näytelmä, jotenkin se näytelmä ja leikki, englanniksi on tietysti play ja ruotsiksi spel. Tässähän sun todellakin, että paistetaanko hiljaisella tulella vai hirtetäänkö. Niin nyt mennään niin oikeuspuolelle oikein tosi tiukalla tavalla. Miten tämä satu tai satunäytelmä, niin näin vahvoja otsikointeja sai? Joo, se sai sen takia, koska huomasin, että Topelius oli siinä oikein irrotellut näistä erilaisista rangaistuskeinoista. Siitä sadusta tai näytelmästä kokonaisuudessaan sen verran Topelius tosiaan aika mielellään käytti sanaa leikki tai seikkailu ja tämmöisiä, että hän sitä näytelmäsanaa ei itsekään käyttänyt myöskään ruotsin kielellä. Niin siinähän on niin villimeno päällä. Ihan nopeasti siitä voisi sanoa sen verran, että siinä on yksi näistä suosikkiaiheista tämä lapsenryöstö. Topeliuksen saduissa, just näissä näytelmissä aina tapahtuu yleensä se, että joku noitaakka tavalla tai toisella on vienyt kuninkaan lapsen, ja se on sitten väärässä paikassa. Ja sitten se kuninkaan lapsi on jossain toisessa paikassa, ja sitten tulee se yleishärdelli, ja sitten niitä ruvetaan naittamaan niin kuin sopivalle sulhaselle ja morsiamelle, ja sitten se jossakin vaiheessa tulee yleensä se paha noita esille, ja alkaa niin kuin vaatia omaa osuuttaan tähän koko soppaan, että kyllähän hän oikeasti äiti tai hän oikeasti anotti ja erilaisia taloudellisia etuja ja muuta. No Hyrrässä on kaikki näiden mukana. Että se on oikein näitä saippuaoperoita, mitä Topelius on kirjoittanut. Ja siinä on niin kuin kaikkein hassuin melkein siinä on se semmoinen puhua pajattava tyttö, jota ei saa millään vaikenemaan. Ja se on varsinainen ongelma, koska se puhuu väsyksiin kaikki. Nyt muuttelisi meille ehkä vähän rauhassa, vielä vähän vähemmän, niin ei kävisi niin kuin Hyrrälle. Hyrrä piti sitten loppujen lopuksi panottaneen. Vähän niin kuin häkkiin, semmoiseen lasikaappiin ja siinä taottiin jo lukkoa sinne, että se on siinä. Eikö se aika kauheita, sananvapautta ei voi käyttää, mutta se ehkä meni vähän yli. No, hän pääsee sieltä sitten kyllä pois ja sitten haetaan sopivia sulhasia, jotka jaksaisi tätä Hyrrää ja saisi sen ehkä vaikenemaankin. Erittäin mielenkiintoinen kuvio. Mutta sitten tulee näitä petos ynnä muita juttuja. Kuka on tehnyt mitäkin vääryyttä. Ja sitten joskin vaiheessa Topelius oikein päästelee näitä, kuinka mietitään tätä hirttämistä ja keittämistä hitaammin tai nopeammin. Ja nämä ei kyllä toteudu siinä sitten. Mä voin sen paljastaa, että ei ketään oikeasti siinä savussa noin kovasti kohdella. Mutta siinä on aika hassu juttu. Onko laulisi siinä? Kato, kun siinä on se kohta, missä tässä parhaaksi rangaistukseksi tulee se, kun nämä tässä on niin komediassa konsanaan on se pääpari, jotka on tietysti aina kilttejä. Ja ne on niitä oikeita kuninkaallisia, mitkä nyt sitten löytää toisensa. Ja sitten se rehellinen, hyvä tyyppi on siinä se, joka saa ihan oikean kuninkaallisen. Ja sitten tässä on tämmöistä kierrompaa porukkaa, siihen kuuluu tämä noidan tyttö, joka ei millään vaikene, mutta sille on sitten löytynyt kuitenkin sopiva puoliso. Ja tässä on semmoinen, en mä sitä nyt löydä, mutta ei se mitään. Siinä on joka tapauksessa, hän pistää näitä puolisoita niin kuin yhteen silleen kivasti, että joskus riittää niin kuin sekin rangaistukseksi, että kun syöpäri saa juomarin ja ynnä muuta, että hän rennosti viljelee sitten näitä määritelmiä näistä pariskunnista. Ja nämä on joskus hauskoja nämä Topeliuksen rangaistukset, että
rangaistuksia voi olla kovin monenlaisia. Ja ne on aina niin kuin satullisen tilanteeseen sopivia. Yksi pahimmista on muistaakseni siinä totuuden helmissä. Kun siellähän on oikeasti sellainen kohta, että ei sitä voi selittää muuten. Kyllä siellä yksi noita lähtee 2 lasta täällä kainalon alla ja sanoo niin viemänsä ne syötäväksi. Että kaikki muut siinä on pelastunut siinäkin sadussa, mutta minä veikkaan, että niille 2 kävi tosi kalpaten siinä lopussa. Että ei sitä pysty, vaikka haluaisi selittää nätistä se loppuun, mutta kyllä se on aika yksiselitteinen. Siinä tuli päivällinen nyt, vielä ehkä illallinenkin. Joo, tässä oli sitten semmoinen, jos me kasvatusperiaatteita vähän kanssa miettii ja miten on haluttu kirjoittaa opettavaisia satuja ja kasvattaa lapsia ehkä sadun keinoin, niin ehkä aika kuuluisa on myöskin tämä Savilius. Ja minusta siinä on tässä kauhean kiinnostavaa se, että miten se on Topelius rakentanut sen sillä lailla, että sisar kirjoittaa satua ja sitten tämä veli huomaakin, että kaikki mitä siinä on kirjoitettu on hänen keppostelujaan tai tomuuksia. Joo, se on aika hauska. Se on just tämmöinen sisarustarina. Ja Topeliushan ei aina pane niin aikuista opettamaan lasta siinä sadussa. On siellä semmoisiakin, joissa on oikeasti aikuinen tällä lailla. Ja varsinkin kun on kuva isoisän aikainen koulu ja sitä ja tätä. Siellä on oikein kaikki erityyppiset piiskatkin selitetty, että kuinka sormille saa semmoiselle ja tämmöiselle. Mutta Topeliuksen ne edustaa sitä edellistä sukupolvea. Itsehän ei missään nimessä sen tapasta kasvattamista kannata. Mutta sitten panee niin välillä tosiaan vertaistukea, eikä se ole sellainen nykyajan termi, niin nämä siskot ja veljet keskenään antaa toisillensa tukea tässä kasvamisessa. Välillä hän pistää myös niin eläimet sellaiseen rooliin, jossa eläin osaa jollakin tavalla opettaa ja näyttää niin sen oikean tavan toimia niin ihmiselle. Et hänellä on hirveän monenlaiset konstit käytössä. Ja nyt menen pikkusen sivupolulle taas, koska jos mä ajattelen esimerkiksi sitä, miten hän sitten luonnosta ottaa näitä, kuka opettaa ketä ja millä lailla, miten tulee se opetus. Se voi olla niin hirveän monella eri tavalla siellä luonnossa. Esimerkiksi siinä sotaaiheisessa kirjassa, jota olen tekemässä, Selustietokäy, niin se on musta mainioita, koska siellä välillä sotii ihmiset, välillä sotii hallitsijat, välillä ollaan ihan arkielämän tasolla. Välillä joku kertoo muistojensa käytännössä Suomen sodasta. Välillä on luonto, joka taistelee jotain toista luonnonvoimaa vastaan. Että myös nämä oikeus- ja kohtuusasiat toteutuu välillä luonnon elementtien kautta, välillä ihan muuta reittejä. Siinä kirjassa esimerkiksi maa ja vesi taistelee keskenään yhdessä savussa. Ja se on aika ovella, että hän siinä sen sodankin pystyy. Meillä on kaikille tuttua, miten rajaviiva voi olla niin kuin tiukka asia maailmassa. Monessa paikassa on aina ollut. Ja kuka määrittelee, että onko se noin vai onko se näin. Topelius käy tätä keskustelua myös luonnonvoimien kautta. Siellä on metsän valtiassa, siellä on veden valtiassa ja siellä on se rantaviiva ja siellä on se myrsky, joka vetää sitä eri tavoin. Nämä on niin hyvin monenlaisia nämä Topeliuksen tavat käsitellä niitä ongelmia. Myös sitä kasvattamista, myös sitä rangaistuksen antamista ja opettamista. Kaikki käy, kaikki kuvattavissa olevat asiat ottaa käyttöön. Joo, ja noista jutuista, niin siellähän on sellaisia satuja nyt, missä niinku, se on varmaan tämä koivun suuret haaveet hiirentorva-aikaan, missä siis päähenkilö on koivu. Ja jos mikään, niin mun mielestä siinä on niin hienosti, se ei ole pelkästään luonnon historia eikä biologiaa ja muuta, vaan siinä on niin sitä koko ihmisten toiveiden ja niiden täyttymisen ja niiden ehkä epäonnistumisten tarinaa. Se on mainio. Joo, se on mainio satu. Ajatelkaa koivua, sillä on suuret haaveet siitä, mitä kaikkea hän ehtii elämänsä aikana tehdä, kun hän kasvaa hienoksi koivuksi ja tulee lehtiä, tulee kesää ja talvea ja lintuja ja kaikkea. Loppujen lopuksi hänen haaveistaan ei sitten kovin monet kuitenkaan toteudu. Ja aika ikävää on sekin, että hän joutuu
joutuu antamaan oksia siihen, että ensin hän on luovuttanut siellä pirtin lattiaa vähän kiukuissaan, vissiin se emäntä siellä pesee, se koivu on siellä käytössä ja sitten se heitetään jonnekin nurkkaan ja sitten tulee tulville lapsille vitsakin lopulta. Ei sekään nyt ihan ollut sen koivun suunnitelmissa, että tämmöinen ura mulla sitten on. Ja muistaakseni se paiskaa sitten jonnekin tuukioon lopulta sen koko homman, tämä eukko. Ja sitten on se hauska. Se on se jatkuvuus, se elämänkierto. Niin sieltä sitten alkaa tullakin jostain joku pikku taimi ja se koivu saa jatkoa vielä. Uuden elämän, uuden mahdollisuuden. Se on aika hauska sanottu. Joo, sitten tässä selaillessa niin nyt tätä kirjaa hyppään taas yhteen semmoisen, ehkä tälläkin hetkellä kovasti aina käydään kampanjoja lapsiavioliittoja vastaan ja muuta, niin Topelius on myöskin kirjoittanut sellaisista tämä siis tämä kuuluisa Edelfeltin kaulu, kuningatar Blanka, niin siinä sadussahan nimenomaan ilmenee juuri tätä historiallista tarinaa, että miten näitä kuninkaallisia on avioliitot solmittu tosi, ei aina välttämättä sylilapsina, mutta ei nyt missään nimessä edes teininä. Niin otetaan nyt tämä aihe vielä ainakin tähän, koska tähän on hirveän ajankohtainen aihe, että meidän on niin hirveän helppo niin kuin nykyaikana ja ehkä vieraan kulttuurin piiristä ammentaa sitä, että on lapsiavioliittoja, mutta sitten jos meidän omaa historiamme kaivamaan pohjoismaistakin historiaa, niin kyllä sieltä niitä löytyy. Joo, se on se mielenkiintoinen satu. Siinä on myös monta kerrosta. Siinä on se sadun nykyhetki ja sitten siinä mennään semmoisen vanhan laulun kautta sinne Pohjoismaiden, koska ne on parhaiseen kuninkaalliseen historiaan, missä Norja ja Tanska ja Ruotsi niin eri tavoin taisteli keskenään. Ja sitten nämä hallitsijat tietysti harrasti myös tätä, että kun sopivalla tavalla ne lapset naitetaan keskenään, niin sitten soditaan vähemmän, että siihen luotettiin ratkaisuna. Ja siinä on minusta oikeastaan aika hauskaa semmoinen, että tässä on tämä tyttö siinä vanhassa tasossa, jota naitetaan hyvin nuorena. Margaretta just jo, yritin päässäni kertoa, mikä oli hänen nimensä. Ja kun hänet hyvin varhaisessa vaiheessa naitetaan sinne naapurivaltioon, niin tämä on vähän kuriton tämä tyttö. Siis hän ei ole ihan sellainen, niin kuin voisi kuvitella, että sellainen kiltti, joka vaan lyökyttelee, että joo, ja naimisiin mennään, ja mä olen vasta tässä 12-13 tai jotakin. Siis tämä tyttö niin panee hanttiin eri tavoin, hän antaa vastusta sille suolaskandidaatille, joka on sitten olisiko 5 vuotta tai korkeintaan 10. Siinä ei ole mitään ihan järkyttävää ikäeroa. Muistaakseni laskestelin, mitä siihen satui, että mitkä ne iät suunnilleen on ollut. Mutta siinä on hirveän hassu yksityiskohta on joku, kun on häät vietetty ja sitten ei olla vielä niin kuin ihan kovin intiimisti päästy. Siinä annetaan ymmärtää, että kun lapset syntyy sitten vasta joskus on 7 vuoden päästä niistä häistä tai jotain. Se on kovin nuori tämä tyttö, mutta kyllä se purasee huuleen siitä suunnasta jossakin vaiheessa. Se on sellainen yksityiskohta, mikä on niin yllättävä siinä sadussa. Mutta ehkä osoitus siitä kanssa, että Topelius aika niin rennosti monella tavalla yhdisteli elementtejä. Hän halusi antaa tälle historialliselle hahmolle niin siihen vähän semmoista särmää tälle tytölle, tälle Margaretalle. Ja kuvasi häntä niin kuin, ei tahdottomana tyyppinä, vaan semmoisen, jolla oli oma tahto. Ja hänestä tulikin sitten oikeasti historian kunnossa merkittävä kuningatar myöhemmin. Joo, tässä on tosiaan sellainen, jos meillä suomeksi sanotaan se kirkkoon lapsille, niin se on se riida, rankka, hesteneitä, blankka. Niin siinähän siis hevonen on se blankka, ja tässä on sitten kuningatar blankka, joka laulaa sitä sille lapselle. Että hän on osannut mun mielestä siinäkin hirveän hienolla tavalla jotenkin niin kuin, ihan jo pelkästään tämän nimisymboliikalla niin jotenkin kietoa sille myöskin semmoisen taruntoisuuden. Joo, kyllä hän monella tavalla tämän niin Pohjoismaiden historian tuo
esiin, koska hän niitä samoja aiheita sitten on käsitellyt myös niissä aikuisille kirjoittamissaan kirjoissa. Ja hän on ollut yliopistomiehenä noiden asioiden opettaja. Että hänellä todella niin on se tietämys sitten syvällinen. Joo, tässä Satu aina mitä katsoo, niin onko teillä ollut vielä yleisössä niin itsellänne jotain vahvoja Topelius-satumuistoja tai onko teillä koulussa luettettu Topeliuksia tai muuta? Mulla oli itselläni esimerkiksi aika iäkäs niin kuin kansakoulussa 3. ja 4. siellä tyttöluokassa, missä meitä oli 40 oppilasta. Niin meidän opettaja oli sellainen, että meillä hyvin paljon luettiin siis maamme kirjaa ja sitten näitä lukemisia lapsille. Hän oli sitä mieltä, että nämä on tosi tärkeitä juttuja. Nämä on vanhoja, mutta teidän on hyvä näitä lukea. Mainitsit maamme kirjan, että se nyt ehkä kannattaa tässä sanoa, vaikka itse olenkin näihin varsinaisesti näihin satuihin enemmän perehtynyt, niin kyllähän Topeliuksen jättämä muistijälki Suomen kansassa, niin se tulee hyvin vahvasti sieltä maamme kirjan kautta ja luonnonkirjan kautta. Että jos ajattelee, mitä omat vanhemmat esimerkiksi on puhunut niin kyllä heidän niin se kansakoululaisen identiteettinsä on aika paljon rakentunut ja se Suomen kuvansa niin sinne maamme kirjan ympärille, että vielä vanhana ihmisenä he muistelee sitä, mitä he on maamme kirjasta lukenut tai luonnonkirjasta lukenut. Ja toinen on sitten tämä, kun Topelius kirjoitti tai kokosi näitä historiallisia, tai miten mä sanoisin, joo, ne on tietysti, se on ihan oma lukunsa, mutta näitähän kokosi myös, että oli näitä hienoja grafiikkavedoksia Suomesta, kuvia Suomesta, tämmöisiä maisemakuvia. Niin mä muistan omasta isästäni, joka kovasti tykkäsi niin kotimaassa ajella sitten vanhempanakin niin ympäriinsä katsomassa paikkoja. Niin hänellä oli monesti mielessä joku semmoinen muistikuva jostain sellaisesta kuvasta, mikä oli ollut niissä kirjoissa ja mitä Topelius oli siitä silloin kertonut, että tämmöinen ja tämmöinen koski nyt siellä. Hän sitten saattoi mennä ja ajaa katsomaan sitä sen takia, kun se oli ollut siellä Topeliuksen maisemakuvissa. Vaikka se maisema ei varmasti enää ollut samanlainen nyt, mutta siinä oli se henki. Tähän aikaan niin voitaisiin niin ehkä vielä tosiaan hehkutella nyt tätä Topeliuksen laaja-alaisuutta. Ja ehkä sä saisit sanoa nyt vielä sen, että mikä sun mielestä on tärkeintä, mitä hänellä on nykyihmiselle annettu. Se on aika vaikea valita. Kyllä minusta ihan yleisesti iso asia on se, että myötätunto muita ihmisiä kohtaan. Minusta se on niin arvokas asia hänellä se, että hänellä on silmät ja korvat auki selvästi ollut omana aikanaan monenlaisille ihmisille, monenlaisessa asemassa oleville ihmisille. Se on sellainen oppi, mikä auttaisi minusta nyt erittäin paljon. Ja hän on osannut myös kuunnella. Että kuunteleminen on tärkeää. Meillä on kaikilla nykyisin niin paljon mahdollisuuksia puhua ja viestittää hyvässä ja pahassa ja valitettavan paljon pahassa. Mutta kyllä siihen sen kuuntelemisen, kun enemmän kytkisi vielä, niin mä veikkaan, että sitä Topelius voisi nyt suositella meille kaikille. Joo, ja mä itse ajattelisin sellaista taas niin, että ehkä kaikkein vähiten me tiedetään hänestä niin kuin tavallaan semmoisena henkilökohtaisena vaikuttajana, lehtimiehenä ja kaikkea tällaisia. Mä törmäsin sellaiseen asiaan hänen osalta, kun meidän seurakunnan diakonissa jäi eläkkeelle, niin hän sanoi, että itse siinä jotenkin puheessa sanoi, että Topelius vastusti sitä, että Suomessa voitaisiin kouluttamaan diakonissa. No, tiedättekö miksi? Hän oli sitä mieltä, että se on semmoinen vähän niin kuin muinamainen perinne. Ja kun hän niin kuin niissä Värskarin kertomuksissakin niin voimakkaasti ottaa sitten taas niin kuin, katolisuutta vastaan niissä
Regina von Emmerich kohdissa ainakin, niin hän oli kuulemma sitä mieltä niin, että naisia koulutetaan diakonisoiksi sen takia niin, että se on ilmaistyövoimaa ja vedotaan uskonnollisuuteen ja auttamishaluun, naisten empatiaan ja kaikkea tällaista. Se oli minusta aivan niin uskomattoman jännä, ja taas niin päivitti jollain lailla tänne meidän arkeen sitä, että hän on monessa asiassa ollut edellä aikansa. Katson tästä sen verran. On siellä Topeliuksen kuva. Kun katsoo tuota kilttiä vanhaa Topeliusta tuossa kuvassa, niin ehkä tuntuu aika erikoiselta, jos mä sanon, että hän oli loppujen lopuksi aika radikaali monessa asiassa. Että hän oli silleen edelläkävijä. Ja se on minusta myös niin kuin yksi viesti Topeliuksesta, että jos ihmisellä on erilaisia vahvuuksia, erilaisia rooleja yhteiskunnassa, niin on se hieno juttu, jos niitä käyttää hyväksi, edistääkseen niitä asioita, joihin uskoo. Että Topelius teki sitä ja oli monessa asiassa edelläkävijä. Hän oli vain sellainen aktivisti sinä aikana. Ei katsoa mustavalkoisia kuvia, joissa hän oli arvokkaasti. Ei kyllä ensimmäisenä mieleen, että siinä meillä on yksi edustaja aktivismista, mutta kyllä Topeliuksessa oli paljon siitä. Meillä on tosi paljon faneja, siis tämän päivän iltaisuuden. Hän on tullut valtavasti ihania kosteita nuorille naisiin. Kyllä hänen oli vähän vaikeaa joskus paetakin niitä faneja, niitä oli niin paljon eri-ikäisiä. On yleensä yhä edelleen semmoinen, että hyvin vähän mitään kysymyksiä. Se on kiusaa. Mä tiedän aina, että jotain tekisi mieli, eikä kysy, mutta jotenkin noloa, niin älkää nyt niin. No niin, anna mä istu sä nyt sä. No kiitos lavalla. Kiitos näin. Sinä olet herra tuolissa. Mulla on vuosikymmeniä sitten unohtunut suurin piirtein Topeliuksen sadunväistärin kertomukset, muistan tämän paremmin. Mutta kun kuuntelin juttua tuossa, niin vielä, että Topelius puolusti lasten asemaa, puolusti ihmisen yleisiä oikeuksia. Mutta mikä on Topeliuksen suhde niin naisen asema? Pitikö Topelius luonnollisena sitä, että vaimo on miehensä alamainen ja hoitaa vaan kotiin? Topelius on niitä ensimmäisiä naisasia-ihmisiä. Hän yliopistossa edisti sitä, että naiset pääsevät opiskelemaan. Hänen oli yliopiston rehtorinkin välillä. Ja hän edisti myös sitä, että naiset pääsevät tekemään tutkintoja. Ja sitten hänellä on sellaisia, noissa saduissakin sellaisia satuja, että siellä viitataan niin siihen, millä tavalla nainen myös voi käyttää omia lahjojansa. Ja siellä oli sellainen hyvin hauska satu, missä tai se on itse asiassa runo, missä hän niin kuin innostaa jotakin niin kuin vertauskuvien kautta sitä pikkutyttöä suurin piirtein heittämään kengät pois ja juoksentelemaan vaan, että ei sua ole luotu niin kuin jähmettymään paikalle, vaan sut on luotu niin kuin päästelemään vapaasti ja menemään tuolla luonnossa. Vähän kurittomanakin. Toisaalta noidat on aina naisia, ja se ilkeä äitipuoli on siellä monissa sadussa. Ei ole ilkeätä isäpuolta eikä miespuolista noita. On miespuolisia peikkoja, velhoja, pahoja, tämmöisiä fantasiahahmoja kyllä löytyy, mutta Topeliushan ei niin luonut tätä, vaan tämä on niin olemassa oleva satumaailma. Mutta Topelius aika lailla riippaasti molempien sukupuolten pahoja tyyppejä kuvaa. Ja siinä mielessä minusta hän ei ole lisännyt naisvihamielinen edes niissä saduissa. Edes niissä, joissa ollaan tämmöisten kliseemäisten roolihahmojen. Mieli kuulla siitä, että minkälainen suhde sitten oli hänen vaimonsa, miten hän suhtautui oman vaimonsa ehkä taiteelliseen työhön tai perheenäidin olemiseen. Mulle tulee sieltä elämänkerrallisista tiedoista sellainen tunne, että heillä oli hyvä suhde tällä pariskunnalla. Vaimo oli vain valitettavan sairaaloinen sitten aika ison osan elämästään. Se tulee esille monissa eri paikoissa, myös siinä, kun he on matkoilla yhdessä, niin sitten tämä vaimon sairastelu siinä rajoittaa. Ja tämä vaimo oli erittäin, annetaan niin tunnustusta hänelle lasten kasvattajana. Ei sellaisena niin pelkkänä
niin Kanaimo-tyyppisenä ja muonittajatyyppisenä. Mäkin olen kova muonittaja, mutta kaikki kunnia sille muonitukselle. Mutta tämä äiti oli sellainen tässä perheessä, eli Topeliuksen vaimo, hyvin tärkeä kasvatuksellinen voima, jopa niin, että heille lähetettiin ympäristöstä sukulaisten jotain lapsia, jotka olivat tappeet läheisiä, niin sinne kotiin kasvamaan tämän oppiin, koska hänellä oli kasvatukselliset näkemykset hyvät. Ja Topelius arvosti selvästi oman vaimonsa näitä lahjoja. Ja mä en nyt muista, että olisiko tällä vaimolla ollut tämmöisiä muita taiteellisia lahjoja erityisesti. Todennäköisesti on ollut, koska siinä perheessä oli paljon tätä taiteellista lahjakkuutta. Siinä oli kuvataiteilijatyttäriä ja niitä hän kannusti. Hänellä oli itsellänsä poikalapsia, oli kuollut siinä ihan varhaislapsuudessa. Ja näitä tyttöjensä hän kannusti hyvin menemään eteenpäin ja tulemaan taidonmaataviksi ja löytämään sen oman tiensä. Että siinä mielessä hän oli kyllä hyvin suvaitsevan ja kannustava tyttölapsimerkki. Ja tämä suhde vaimoon oli niin kuin hyvin arvostava. Kun lukee sieltä mietikirjani lehtisiltä vaikka sitä, mitä hän kuvaa perhe-elämäänsä ja vaimoansa, niin se tulee hyvin lämmin suhtautuminen. Ja hän antaa niin kiitosta vaimollensa siitä, että ikään kuin kuvaa näin, että ei hän olisi voinut myöskään kirjoittaa sitä, mitä hän kirjoittanut, jos tämä heidän kotinsa ei olisi ollut niin lämmin ja sellainen hyvä ympäristö, ja siitä hän antaa suuret kiitokset vaimollensa. Että vaimo oli minusta niin kuin hänen arvostamansa keskeinen tukipilari siinä perheessä. Joo, mä haluaisin nyt, kun varmasti aika loppuu meiltä, niin tuolla on ihania, tuolla on kirjoja ja muitakin, mutta Espoon teatterin kannatusyhdistyksen puolesta mä haluaisin sulle ojentaa tässä tämän meidän 40-vuotishistoriikin. Ja sitten mun hyllystäni löytyi tällainen, jonka mä tosi mielelläni jäämään sulle, jos ei sulle ennestään ole, että tämä on Topeliusta käsittelevä kirja, että ole hyvä. Kiitos hyvästä yhteistyöstä. Voi kiitos. Tämä vetää ihan sanattomaksi. Saa hienoa lukemista ja kiinnostavaa lukemista. Ja itse asiassa Pekka saanko pyytää tuolta minulle, kun minullekin tuli mieleen, että on jotakin sellaista, mikä tulee Sinikalle, joka on semmoinen puonainen tässä, ja Teresia, joka on kuviossa mukana, niin annat sieltä minulle 2 laatikkoa. Mä aina sanon, että tuollaisista satumukeista maistuu kahvi ja tee paljon paremmin tavallisista mukeista, niin teille on satumukit tuossa kirjamessuilla mukana useampana vuotena, ja niin kuin siellä on pieni standi, ja siellä on myös Topelius-aiheisia mukeja, värikkäitä ja kauniita, niissä on joku semmoinen Topelius-aiheinen kuva, ja sitten runovärssy-teksti on sieltä, että voi lukea joko niin päin, että katsoo kuvaa tai lukea runovärsyä. Niitä on 2 kielellä, mutta en mä äänestänyt sitä asiaa enemmän. Joo, itse asiassa Sinikka viittaa noihin kaikkiin muihin kirjoihin, joista te näette, että ne ei ole Topeliuksen kirjoja. Kun mä teille paljastin sen, että mä oon kirjoittanut paljon satukirjoja, niin todistusaineistoksi otin sitä sun tätä uudempaa ja vanhempaa nähtäväksi. Ne on kaikki minun kirjoittavia, niin niitä on kirjoitettu myös osa suomenkieliset versiot, muutaman ruotsin kielen. Mutta sitten mä tuolla messuilla kuljen niitä vähän tuolla ympäri maailmaakin. Kuvittajat, siis katsokaa huvikseen, on eksoottisia nimiä. On mongolialainen kuvittaja, italialainen, espanjalainen, kreikkalainen, mitähän kaikkea siellä on. Jos on kuvataiteesta kiinnostunut, niin voi kurkata vaikka silmissä. Lämpimästi Tuula ihana tästäkin hetkestä kanssamme ja sait täällä salonissa. Ihanan olon yhdessä Topeliuksen kanssa. Kiitoksia. Kiitoksia myös. Sinulle kaikesta ja toivotan Topeliuksen meille kaikille. Ja tosiaan tavalla teatterin tervehdyskin on siellä se tarjous, josta nyt tutustua siihen. Minna Kantiin. Teille kiitoksia.
paikalle. Ja jos ei teille muuta jää tästä mieleen, niin